Oletko itse tehnyt ikinä kotivideota? En. Julkisuus on vaikuttanut pelkästään hyvällä tavalla mun elämään, koska mä osaan kanavoida sitä. Mua syytetään salakuvaamisesta. Tänään käsitellään tapaus Axel Smith, miten kaikkien rakastamasta kärkinimen juontajasta paljastuukin yhtäkkiä ihan täysin toinen puoli, mitä kukaan ei osannut odottaa, joka lopulta pilasi koko Axel Smithin elämän. Eiköhän mennä videon pariin. Axel Smith syntyi Helsingissä 80-luvun puolivälissä suomalais-amerikkalaiseen perheeseen. Hänellä oli jo nuorena vahva yhteys sekä suomalaiseen että kansainväliseen kulttuuriin, ja tämä tausta vaikutti merkittävästi hänen kiinnostuksen kohteisiinsa. Axel oli aina kiinnostunut musiikista, tanssista ja esiintymisestä. Hän halusi jo nuorena tuoda omia taitojaan ja persoonallisuuttaan esiin eri muodoissa. Axel Smith otti ensimmäiset askeleensa mediamaailmassa toukokuussa 2004, kun hän aloitti MTV Nordicin juontajana. Hänen valintansa tähän rooliin oli merkittävä, sillä hänet valittiin peräti 3000 hakijan joukosta ja oli kaikkien aikojen nuorin juontaja. Työn vuoksi Smith muutti Tukholmaan ja myöhemmin Lontooseen, mikä toi hänen elämäänsä kansainvälistä kokemusta ja näkyvyyttä. Talvella 2005 Smith keskeytti hetkellisesti mediatyönsä aloittaakseen varusmiespalveluksensa Puolustusvoimien varusmiessoittokunnassa Hennalassa. Kotiuduttuaan 9 kuukauden palveluksen jälkeen hän jatkoi uraansa juontamalla uuden MTV Finland-kanavan ensimmäisen lähetyksen syyskuussa 2005. Smithin ura MTV:llä kehittyi nopeasti. Hänet nimitettiin maaliskuussa 2006 Suomen UNICEFin hyvän tahdon lähettilääksi, mikä vahvisti hänen asemaansa julkisuudessa ja viihdemaailmassa. Vuonna 2008 Smith nousi MTV Finlandin musiikkipäälliköksi ja oli jälleen kanavan historian nuorin tähän asemaan nimitetty henkilö. Axel Smithin uran merkittävä läpimurto tapahtui, kun hänet valittiin juontajaksi suositulle The Voice of Finland laulukilpailuohjelmalle vuonna 2012. Tämä oli iso askel hänen urallaan, sillä ohjelma keräsi valtavasti katsojia ja houkutteli monipuolisen yleisön, joka seurasi kilpailijoiden kehitystä intensiivisesti. Axel toimi juontajana energisellä ja lämminhenkisellä tyylillä, joka teki hänestä nopeasti koko ohjelman keulakuvan ja yhden sen rakastetuimmista henkilöistä. Axelin suosion takana oli hänen aitoutensa ja välitön, rento persoonansa, joka vetosi sekä kilpailijoihin että yleisöön. Hän oli taitava esiintyjä, joka pystyi luomaan yhteyden yleisöön ja tuomaan kilpailun tunnelman ruutujen ääreen. Axel ei ollut pelkästään juontaja. Hän tuntui aidosti tukevan kilpailijoita heidän matkoillaan ja jännittävän heidän puolestaan. Tämä loi katsojille tunteen, että he näkivät ohjelmassa aidon ihmisen, eivät pelkkää roolia. The Voice of Finland -ohjelman kautta Axel Smithistä tuli lähes jokaiselle suomalaiselle tuttu kasvo. Hän alkoi saada yhä enemmän näkyvyyttä myös ohjelman ulkopuolella. Lehtien kansikuvissa, haastatteluissa ja tapahtumissa. Samalla hän toimi DJ-hommissa ja esiintyi erilaisissa musiikkitapahtumissa, mikä lisäsi hänen monipuolisuuttaan ja vahvisti hänen asemaansa mediassa. Axel oli nyt huipulla. Hän oli saanut paikkansa Suomen viihdemaailman kärkinimien joukossa. Vuonna 2016 Axel Smithin ura koki dramaattisen käänteen, joka muutti hänen elämänsä suunnan pysyvästi. Häntä vastaan nousi syytteitä yksityiselämänsä tapahtumien tallentamisesta ilman asianosaisten suostumusta. Julkisuuteen tuli tietoa siitä, että Axel oli kuvannut yksityisiä tilanteita salaa, mikä johti vakaviin salakatselua koskeviin syytöksiin. Tapauksen tultua julkisuuteen suomalainen media tarttui siihen nopeasti ja uutisoinnin laajuus oli valtava. Moni suomalainen oli seurannut Axel Smithin uraa vuosien ajan ja paljastukset järkyttivät yleisöä. Axel, joka oli aikaisemmin tunnettu lämpimänä ja positiivisena juontajana, nähtiin nyt aivan uudessa valossa. Uutiset saivat monet hänen entisistä ihailijoistaan tuntemaan pettymystä ja jopa vihaa, kuinka joku, jota he olivat arvostaneet ja luottaneet, voisi toimia näin. Skandaalin myötä Axel menetti nopeasti asemaansa suomalaisessa mediassa.
Hänet erotettiin TV-juontajan tehtävistään ja hän vetäytyi täysin julkisuudesta. Seuraavat kuukaudet toivat mukanaan lisää kielteisiä uutisia hänen yksityiselämästään ja oikeusprosessin etenemisestä, mikä syvensi skandaalin vaikutusta entisestään. Hänestä oli tullut median silmissä skandaalipersona ja aiempi suosio ja luottamus oli kadonnut lähes täysin. Axel Smithin oikeusprosessi alkoi syytteiden noustua esiin liittyen laajamittaiseen salakuvaukseen. Häntä syytettiin 30 salakatselusyytöksestä, 2 yksityiselämää loukkaavasta tiedon levittämisestä ja 4 kunnianloukkauksesta. Salakuvausten uhreiksi oli joutunut 29 nuorta naista ja tekojen katsottiin tapahtuneen lähes 2 vuoden aikana. Oikeudenkäynti pidettiin suljetuin ovin, jotta asianomistajien henkilöllisyys pysyisi salassa. Helsingin käräjäoikeus tuomitsi maaliskuussa 2017 Smithin 1 vuoden ja 2 kuukauden ehdolliseen vankeuteen. Oikeuden mukaan vankeusrangaistus oli perusteltu, koska teot olivat jatkuneet pitkään ja uhreja sekä kuvauskertoja oli lukuisia. Smithin tekojen vakavuutta lisäsi se, että hän oli jakanut osan salaa kuvaamistaan kuvista ja videoista sosiaalisen median viestiryhmässä. Tuomion myötä Smith menetti mahdollisuutensa saada vastaavanlaisia työmahdollisuuksia Suomessa. Oikeus totesi, että negatiivinen julkisuus oli vaikuttanut pysyvästi hänen uraansa, eikä paluuta entiseen ollut. Tämän myötä Smith päätti lopulta vetäytyä julkisuudesta ja muutti ulkomaille aloittaakseen uuden elämän. Oikeusprosessin ja sen seuraamusten jälkeen Axel Smith päätti jättää Suomen ja aloittaa elämänsä alusta ulkomailla. Hän on sittemmin ottanut käyttöön uuden nimen, Cass Malek Smith, mikä on osa hänen pyrkimystään jättää menneisyytensä taakse ja rakentaa uusi identiteetti. Smithin elämää leimaa nyt halu elää yksityisemmin ja välttää aiemman julkisuuskuvansa mukanaan tuomat varjot. Entinen suosikkijuontaja Axel Smith, joka nykyisin tunnetaan nimellä Cass Malek Smith, löysi uuden ammatillisen suunnan ulkomailla työskennellessään Ruotsin tunnetuimmassa e-urheiluorganisaatiossa Ninjas in Pyjamas. Hänet palkattiin syyskuun alussa 2022 vanhemman videotuottajan tehtäviin. Smith työskenteli organisaatiossa useiden projektien parissa, mutta hänen taustansa ei aluksi ollut tiedossa organisaatiolle tai sen työntekijöille. Ninjas in Pyjamas sai myöhemmin vihjeen Smithin todellisesta henkilöllisyydestä toiselta organisaatiolta, jossa hän oli aiemmin työskennellyt ja josta hänet oli samankaltaisessa tilanteessa erotettu. Kun Ninjas in Pyjamas sai tietää hänen menneisyydestään, he toimivat nopeasti ja irtisanoivat Smithin vain 14 tuntia ilmoituksen jälkeen. Organisaatio totesi, että Smithin työsuhde oli kestänyt 4 kuukautta ja että hänen kontaktinsa pelaajiin oli ollut rajoitettua. Ninjas in Pyjamas mukaan Smithin toiminnasta ei ollut tullut valituksia hänen työskentelynsä aikana. Nyt näyttää siltä, että Ruotsissa nykyisin asuva Axel Smith on löytänyt uuden työn digitaalisena sisällöntuottajana Plastic Fry-nimisessä pakkaustuotefirmassa. Plastic Fry on ympäristöystävällinen startup-yritys, joka keskittyy kestävien pakkausmateriaalien kehittämiseen ja pyrkii vähentämään muovin käyttöä innovatiivisilla ratkaisuilla. Yrityksen verkkosivustolla Smith esiintyy nimellä Cass Smith. Hänen henkilöstökuvassaan hänellä on läpinäkyvillä kehyksillä varustetut silmälasit, viikset, jotka yhdistyvät leukapartaansa, ja kasvojen alaosaa rajaava lyhyt tumma sänki. Ulkonäöstä huolimatta Axel on yhä tunnistettavissa kuvasta. Tämä uusi rooli sisällöntuottajana osoittaa hänen pyrkimyksiään jatkaa uraansa uuden identiteetin ja uuden alan parissa, jossa ympäristöystävällisyys ja kestävät ratkaisut ovat keskiössä. Plastic Fry on tarjonnut hänelle mahdollisuuden työskennellä uudessa kontekstissa, jossa menneisyys ei ole keskipisteessä ja jossa hän voi keskittyä rakentamaan ammatillista elämäänsä uudelleen.